Oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tomon videon pariin. Multa on toivottu hyvin paljon, että mä kokkailisin jonkinnäköistä darramättöä. Ja ajattelinkin nyt tässä, kun tipaton tammikuu päättyy juurikin tänään, niin mikä olisi sen oivallisempaa aikaa kuvata hieman darramättövideota teidän toiveesta. Mutta jotta me päästäisiin tähän mahdollisimman autenttiseen olotilaan, niin sehän pitää luonnollisesti se krapula hankkia ensin. Joten eiköhän lähdetä tämän videon pariin. Sanottakoon jo tässä vaiheessa, että en missään nimessä kannusta ihmisiä juomaan alkoholia ja tämä tässä videossa valmistettava ruoka varmasti maistuu myös oikein hyvin ihan ilman tuota krapulaakin, mutta tieteen nimissä ja tipattoman tammikuun päätteeksi niin täytyy päästä tähän olotilaan. Hauska nähdä kyllä, mitä tästä illasta vielä seuraa, nimittäin itse taisin olla viime kerran humalassa joskus tuolla kesän päätteessä ja itse asiassa tipattoman tammikuun taisin itse myöskin pitää siinä suhteellisen vahingossa. Jouluaattona taisin viimeksi juoda muutaman oluen. Itse ei oikein nykyään enää jaksa niin hirveän useasti lähteä riennoille. Tykkään kyllä kotona muutaman oluen tai gin tonikin silloin tällöin nauttia, mutta tai tuolla lähikapakassa, mutta tuppaa tämä olemaan vaan, että mitä enemmän sitä tulee juotua, niin sitä huonompi olo siitä vaan tulee ja sitä enemmän menee rahaa. Mutta käydäänkö sitä, kun kaverin kanssa ollaan tässä iltaa hieman suunniteltu, niin kippis siitä. Tässä vaiheessa nyt sit päästään tähän ruoanlaittoon, eli laitetaan paistinpannu täysille ja meidän ensimmäiset raaka-aineet on tässä edessä. Eli me tarvitaan pekonia, puolikas sipuli noin, pikkusen tomaattia, farinisokeria, suolaa ja sitten musta pippuria. Ja myös pieni nokaren voit. Tähän nyt kokkaillaan semmonen herkullinen leipä tästä meidän kaikista värkeistä. Mä en tiedä oikein mikä tälle leivälle, ettei varmaan mitään sen kummoisempaa määritelmää tai nimeä ole, mutta semmonen oikein kiva lämmin leipä tehdään ja me aloitetaan tästä sillä, että me laitetaan sinne pikkusen karamellisoitua sipulia, sitten me paistetaan tosta muutama slice tomaattia sinne ja luonnollisesti hieman pekonia. Kaikkea mitä tässä olotilassahan tarvitsee, niin löytyy tästä, eli rasvaa, suolaa ja sokeriahan me saadaan sitten mukavasti tuon ruokajuoman kanssa, katsotaan pikkuisen Coca-Colaa siinä siihen kylkeen. Ai että, kyllä kelpaa. Ihan tämmöstä rengasta tai tämmöstä puolikuuta tehdään näistä sipuleista. Sitten otamme tuosta tomaattia ja otetaan siitä muutama viipale tuota kantapalaa, minne ei käy. Pekonipaketti mulla onkin tossa jo auki valmiina ja farinisokerit sitten vähän myöhemmin. Lähdetään pikkupalan voita pannulle. Multa oltiin hirveesti toivottu semmoista kunnon darramättövideota, mutta faktahan se on se, että darrassa ei oikeesti jaksa mitään semmoista kunnon mättöä lähteä tekemään, että tai semmoista hirveen monimutkaista, niin me tehdään tämmönen, mikä tulee hyvin nopeesti, joka on hyvin vaivaton tehdä, mutta samalla myös erittäin hyvä. Eli näitä nyt pikkusen kypsennellään ja paistellaan näitä sipuleita tässä yksikseen ensin ja sitten ne vedetään tonne yhteen pannun reunaan ja jätetään pikkusen farinisokeria, suolaa ja pippuria ja lyödään muut pekonit ja tomaatit tähän pannulle kanssa. Sipulit alkaa tässä nyt kivasti kypsyä ja saamaan pikkusen väriä itteensä. Vedetään ne kokonaan tonne toiselle reunalle nytten. Laitetaan tähän toiseen reunaan pekonia.
Nyt se ei haittaa, vaikka ne vähän päällekkäin menee. Tässä nyt ei mitään mestarisuoritusta tai masterclass-suoritusta lähdetä hakemaan. Tärkeintä, että tää on oikein maistuvaa. Otetaan tommonen teelusikallinen parin sokeria ja läkkästään se tohon sipulien päälle. Sinne laitetaan pikkusen suolaa tuosta. Ja vähän pippuria. Ja se sekoitellaan tonne joukkoon kivasti. Se nyt ei haittaa, vaikka tuota sokeria vähän pääsee tosta tuonne pekoneidenkin joukkoon. Ei mitään hätää. Karamellisoituu nekin siinä vähän nyt sitten kivasti. Sitten kun pekonit antaa myöden, niin heitetään tomaattislaistit myös tuohon noin. Nää sitten paistellaan tässä kypsästi ja laitetaan sivuun tää toinen pannu tähän kohta esille jatkotehtäviä varten. Jos ei nyt satu löytyy kun yksi paistinpannu himasta, niin ei mitään hätää. Nää voi laittaa lautaselle sivuun ja vaikka joku kuvuu siihen päälle, että ne ei sitten ihan kylmene. Mä laitan tämän pannun tästä nyt sivuun ja otetaan uusi tulille. Itse asiassa ihan pikkusen laitan suolaa ja pippuria vielä noiden tomaatti. Oho, nyt tuli aika paljon pippuria, se on varsin hyvä. Sivu. Otamme toisen pannun. Ei ole väliä, onko tämmönen syvä vai matala. Ja laitetaan tämmönen keskilämpö tuohon. Seuraavaksi mä kerätään sitten tommonen pieni munakas pohja. Tehdään se kahdesta kananmunasta. Mulla tässä sattuu tossa olemaan tämmöstä ruohasipulia, laita sinä sitä sinne myös. Suola ja pippuria taas. Ja chili. Pikku tämmönen potku tänne joukkoon, niin se tekee oikein hyvää tälle meidän tämänhetkisen olotilan kuosittamiseen. Oho, aloitetaan siitä, että särjetään tänne kippoon kaksi kananmunaa. Sitten otetaan tässä chili puolikas, tai jopa alle puolikaskin riittää oikein hyvin. Otetaan tuosta keskeltä auki ja tänne nyt ei jäänyt tota valkoista osaa tai siemeniä nyt juurikaan. Vähän vaan sitä murskaa tuosta ja teikkaan ihan tämmöstä pientä suikaletta siitä. Ja sitten kuutio. Laitetaan tänne kananmunien joukkoon. Seuraavaksi mä otan tosta vähän, tää on oikein pikkusen nuutunut jo tää ruohosipuli. Oh, kyllä minä sen voin vielä tosta ihan hyvin käyttää. Siitä kanssa ihan pientä suikaletta. Sitten laitetaan tänne tätä pippuria vähän sen. Ja suolaa. Laitetaan homma sekaisin. Tossa meillä on oikein kiva tämmönen chili munakas pohja nyt. Otetaan tähän pöydälle meille kaksi leipää valmiiksi tuohon. Ja siirrytään tänne pannulle taas. Tuo alkaa olla tossa ehkä liiankin kuuma, mä tiputan kolmoselle tuo mun levyn. Itse asiassa tarvitsen tiputtaa jopa kakkoselle. Chili munakas. Noin. Sitten tässä tulee nyt näppärä triksi, nimittäin laitetaan leivät tuohon jo valmiiksi. Noin. Sitten mulla on tässä aurajuustoa. Aivan fantastista aurajuustoa. Tää on niinku yksi paras asia. Laitetaan leivän molemmin puolin sitä tuosta noin. Pikkusen taitellaan sitä tuohon sisäreunalle täältä molemmin puolin. Meillä on täällä meidän toisella pannulla meidän tomaatit. Lätkästään ne tuohon yhdelle puolelle. Nää on mukava kuumia vielä. Pekonit tuosta tuohon toiselle puolelle. Ja sitten meidän karamellisipulit tuosta tuohon päälle noin. Sitten me tuosta taitetaan, kuulkaa, koko hoito kiinni. Noin. Lautainen tuohon viereen ja ai että. Tässä meillä on nyt kuulkaa semmonen aamupala leipä tähän meidän darralle, että ettei uskokaan mitenkä hyvää tää oikein on. Ai ai. Tässähän nyt ei taas muuta sitten ole edessä kuin tämän herkullisen leivän maistaminen. Pikkusen laitoin myös ruohosipulia tuohon päälle. Mä söisin tänne ehkä
haarukalla ja veitsellä, mutta otetaan nyt haukku tästä. Tähän leipään on oikeastaan yhdistetty kaikki niinku tommosen erittäin hyvän ja monipuolisen aamupalan raaka-ainekset yhteen leipään, ja täytyy sanoa, että tää on oikein erinomaisen hyvä. Itse asiassa yhden vaiheen unohdin tehdä. Yleensä mä nimittäin paahdan noin mun leivät ennen kuin mä laitan ne siihen kananmunan päälle. Et sit tulee pikkusen rapeampi sieltä sisältä vielä. Sen mä unohdin nyt tehdä, mutta siinä suosittelen hyvin lämpimästi myös tekemään niin. Kokis tohon kylkeen, ehdottomasti. Kiitos oikein paljon, kun katsoit taas tämän videon. Minä olin Mr. Tuomo. Toivottavasti pidit tästä videosta. Ja toivottelen teille kaikille kohtalotovereille siellä jaksamisia tähän olkitaan. Tämä luultavasti helpottaa jo aika hyvin.